Mä vihaan, kun kaverilallessa käy näin. Hei, voinko tehdä seuraavaksi tää osaksi tämän tanssin? Joo, osaan mä ton. Mä oon opeteltu jo varmaan 3 päivää sitten. Hei, täällä on nyt tortilloja, tuutteko syömään? Eikä, tortilloja. Mulla ei kyllä ainakaan yhtään nälkää, et onko sulla? Mulla on kyllä ihan hirveen nälkä myös, mutta en mä todellakaan kehtaa sanoa, että joo, mulla on nälkä, jos ei toikaan saa jos syyä. Ei mulla ole silleen, ei mulla se ole silleen nälkä. Ei me tulla, kun ei meillä ole nyt yhtään nälkä.